No niin, oikein paljon tervetuloa kaikki Inderes TV-kuulijat ja katsojat tänne toimitusjohtajan haastatteluun. Me ollaan saatu Enedon toimitusjohtaja Vesa Leino. Tervetuloa Vesa. Kiitoksia. Julkaisitte tänään teidän H1-raportin. Käytkö pääpiirteissä läpi keskeisimmät onnistumiset ja toisaalta myös keskeisimmät haasteet? Joo. Mielellään ja nyt niin kuin molemmat meni aika ääripäihin, jos näin sanotaan. Eli aloitan niistä onnistumisista. Niin tuossa helmikuun lopussa, kun me kerrottiin meidän ikään kuin uudesta nimestä ja käännesuunnitelmasta, niin moni niistä asioista, joista silloin puhuttiin, meni hyvin eteenpäin. Me saatiin tuotantoa keskitettyä, saatiin siirrettyä kevään aikana Systemsin moduulituotanto Suomeen ja keskitetty se tänne niin kuin haluttiinkin. Ja toisaalta luoda niin kuin Tunisiaan sitten selkeimmät puitteet fokusoituen puhtaasti Italiaan. Eli se eteni hyvin. Samoin me saatiin meidän globaali myyntiorganisaatio hyvin pystyyn ja sanotaan nyt liikkeelle myöskin. Ja myöskin kustannusalueella saatiin hyvin kustannussäästöjen kanssa asiat eteenpäin. No sitten se, mikä ei mennyt hyvin, niin on tietysti ihan puhtaasti niin kuin performanssi ja luvut. Joissa niin kuin tuossa osavuosikatsauksessakin kerrottiin, niin iso tekijä oli meidän Tunisian tehtaan toimituskyky, joka valitettavasti sitten kärsi pahasti siitä, että Tunisiassa maana oli täys ulkona liikkumiskielto osittain kevään aikana ja siellä niin kuin tavallaan ei ollut edellytyksiä tuotannolliseen toimintaan lähes kolmanneksen ensimmäisen vuosipuoliskon aikana. Ja se oli sitten suuri syy siihen, että minkä takia luvut näytti niin kuin todella huonolta. Ja tietysti niihin ollaan äärimmäisen pettyneitä, mutta että toisaalta niin me ei ehkä voida koronalle sen enempää kuin muutkaan. Mutta tässä niin kuin lyhyesti onnistumiset ja sitten epäonnistumiset ikään kuin, jos se nyt sellaiseksi voidaan laskea. Kyllä. Päivititte raportin yhteydessä myös teidän kuluvan vuoden ohjeistuksen. Mitkä on ne olennaisimmat ajurit tämän päivitetyn ohjeistuksen taustalla? Joo. No, siinä on kaksi isoa tai tärkeintä tekijää. Yksi on se, että mitä ruvettiin näkemään tuossa ensimmäisen vuosipuoliskon loppua kohti, on niin kuin Amerikan markkinoilla jonkun verran muutosta siitä, että kahdenlaista osa meidän yhteistyökumppaneista, varsinkin uusista ja myöskin olemassa olevista, on niin kuin laittanut pystyyn aikamoisiakin rajoituksia ihmisten niin kuin toimistossa ololle ja muuta, joka johtaa siihen, että me ruvettiin näkemään, että esimerkiksi projektit, joissa meidät on valittu teholaitetoimittajaksi, niin niiden liikkeelle lähtö viivästyy ja menee eteenpäin. Sitten toisaalta toinen Amerikan markkinaan liittyvä epävarmuus, joka suoraan tulee meille, on se, että selvästi siellä niin kuin se alla oleva kysyntä on hieman epävarmempaa, mistä syystä jakeluverkosto ja jakelijat on sitten lähtenyt varautumaan siihen, eivätkä niin kuin täydennä varastojaan. Ja se, että se kysyntä on vähän pehmeämpää, että selvästi siinä kanavassa ja sitten varastoja ajetaan alaspäin, niin se on näkynyt nyt viimeisen ehkä parin kuukauden aikana. Ja sen niin kuin kestosta tai etenemisestä, niin siihen liittyy tietysti epävarmuuksia. Kyllä. Tämä oli yksi alue, kun muistetaan kuitenkin, että Amerikka on niin kuin nyt tässä uudessa strategiassakin, niin on meille tärkeä alue. Sitten toinen epävarmuus, joka johti siihen ohjeistuksen niin kuin päivittämiseen, on se, että kun Tunisiassa meidän tehdas oli jonkun aikaa toimintakyvytön näistä paikallisista asioista johtuen, niin kun kaikkien asiakkaiden toiminta ei ollut välttämättä tietenkään keskeytyksissä, riippuen missä päin maailmaa he on, niin siellä on paljon niin kuin, toimituksia, jotka meidän pitää nyt mahdollisimman lyhyellä aikajänteellä saada aikaiseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että kun me on tällä hetkellä päästy niin kuin sille, saatu se tuotanto sille tasolle, missä se viime vuonna oli keskimäärin, niin meidän pitää päästä siitä sitten eteenpäin ja miten nopeasti ja mille tasolle saakka se saadaan venytettyä missä aikajänteessä, niin se on tietysti sellainen yksi epävarmuus. Eli siellä on niin kuin toimituksia odottaa iso määrä, jotka nyt maksimaalisesti koetaan saada aikaiseksi. Ja tähän liittyen niin päädyttiin sitten itse asiassa eilen hallituksen kanssa siihen, että avataan tätä niin kuin ohjeistuksen
tarkentamisen mielessä myöskin sitä markkinoilla. Kyllä. Viittasitkin jo tuossa noihin Tunisian tuotantolaitoksen toimitushaasteisiin. Mikä siellä on tilanne tällä hetkellä ja toisaalta miltä teidän keskeisimpien tuotealueiden kysyntäkuvat tällä hetkellä näyttää? Joo. No se Tunisia on taas nyt niin kuin kesäkuun aikana se lähti takaisin käyntiin ja kesäkuu oli meidän ensimmäisen vuosipuoliskon vahvin kuukausi. Eli siinä mielessä päästiin hyvin liikkeelle sen kanssa ja sitä koko ajan viedään eteenpäin ja ylöspäin, sanotaan näin. Suomen tuotteiden osalta, eli ne, jotka täältä toimitetaan, niissä koko toimitusketju on toiminut niin kuin aika hyvin koko ajan. Kysyntämielessä, siellä on, meillä on tietysti aika laaja asiakaskunta, eli siellä on monenlaista, mutta niin kuin mä sanoisin, että kysyntäkuvassa, isossa kuvassa, meillä ei oikeastaan ole mitään ainakaan negatiivista muutosta. Siellä on tiettyjen niin kuin LED-drivereiden asiakkuudet on niin kuin sellaisia, että niissä nähdään, että asiakkaat on halunnut vähän lykätä eteenpäin sitä tilauskantaa ja tilauksiaan johtuen siitä, että esimerkiksi näyttämövalaistus, kun teatterit on ollut kiinni, niin niitä investointeja vähän harkitaan tarkemmin ja vaikka stadioniin liittyviä asioita. Mutta sitten taas niin kuin kaikki, mikä liittyy vaikka esimerkiksi systems-tuotantoon, joka monesti on erilaisissa varavirtajärjestelmissä tai jopa sitten niin kuin huoltovarmuuteen liittyvissä asioissa mukana, niin siellä se kysyntä on itse asiassa kehittynyt hyvin ja kasvanut sekä viime vuoden ajankohdasta, ensimmäisestä vuosipuoliskosta, että sitten itse asiassa loppuvuodesta hyvinkin. Ja sen niin kuin liikevaihtokin kehittyi hyvin. Et siinä on niin kuin monenlaista, mutta kaiken kaikkiaan mä sanoisin, että se kysyntä näyttää kyllä ihan hyvältä ja kehittyy oikeaan suuntaan. Kyllä. Yksi asia, mikä raportissa oli meidän polttopisteessä, oli teidän taseasema. Mitä sijoittajien pitäisi siitä tällä hetkellä ajatella ja minkälaisia toimenpiteitä te olette tehneet sen oikaisemiseksi ja suunnittelitte vielä tekevät? No meidän taserakenne oli tietysti yksi sen, ja on edelleenkin, ne oli yksi sen niin kuin käänneohjelma, josta helmikuussa puhuttiin, niin tärkeä tekijä ja se on jatkuvan niin kuin seurannan ja mietinnän alla myöskin hallituksen kanssa, kun asioita työstetään. Niin se taseasema ei kehittynyt siihen suuntaan ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, mitä me haluttiin, johtuen tietysti ihan niin kuin näistä niin kuin rajoituksista ja muista. Ja me on otettu niin kuin ja lähdetty tekemään sitä korjauksia siihen, jotta me saadaan tietysti se nyt ensin niin kuin saatukin niin stabiloitua ja sitten lähdetään niin kuin uudestaan parantamaan sitä. Mutta se, niin kuin sanoin, niin ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, niin sen kehitys, niin kuin ei tietenkään tuloksenkaan kehitys, niin ei näistä niin kuin fundamenteista johtuen, niin mennyt siihen suuntaan, mitä haluttiin. Kyllä. Loppuun vielä, miten teidän uuden strategia jalankauttamistyö on edennyt, mitkä on viimeisimmät kuulumiset sen saralta, ja onko Enedon iso kuva jollain tavalla muuttunut tämän pandemian myötä? Joo, niin kuin huolimatta nyt ensimmäisen vuosipuoliskon niin kuin luvuista, jotka niin kuin nähtiin, niin siellä alla olevat toimenpiteet, millä tämä niin kuin yhtiö käännetään, on edennyt hyvin ja niitä on saatu aikaiseksi. Niitä saatiin itse asiassa jopa yllättävän hyvin aikaiseksi, ottaen huomioon olosuhteet. Esimerkiksi tämä tuotannon siirto, joka saatiin tehtyä sen Tunisian haasteista lukuun ottaen tai huolimatta. Eli ne sellaisia kulmakiviä on pystytty viemään eteenpäin ja saamaan paikoilleen. Niistä ei vaan saatu minkäänlaista hyötyä nyt tässä kohtaa. Kyllä. Eli siinä mielessä niin se strategian toteuttaminen on edennyt siellä pinnan alla. Ja etenee jatkossakin. Niitä me jatkamme sitten tuossa toisen vuosipuoliskon aikana ja tietysti odotamme, että niistä saadaan sitten myöskin jo vielä konkreettisemmin hyötyjä niiden niin kuin kustannussäästöjä ja muiden, jotka jo lähti alkuvuodesta niin lisäksi. Isossa kuvassa, jos ajattelee sitä, hyppää vielä siihen todella isoon kuvaan, että kun niin kuin me on puhuttu, kyseessä on käänneyhtiö, niin onko se käänne helpompi vai vaikeampi nyt tai mahdollisempi tai mahdottomampi, niin kysyntätilanne on hyvä. Meillä on, niin kuin me on saatu tehty oikeita asioita niin, että operatiivisesti me ollaan menossa oikeaan suuntaan. Tulos meni väärään suuntaan ensimmäisen vuosipuoliskolla, joka aiheutti haastetta taseeseen, niin kuin sanoit. Ja siinä on sitten enemmän töitä jatkossa, mutta kyllä mun oma usko ainakin siihen niin kuin käänteen tekemiseen niin on edelleen
vakaa, koska mikään fundamentti tässä, miksi tämä yhtiö ei voisi olla hyvä tuloksen ja muun kannalta, kun katsotaan sitä tekemistä, tuotteita, asiakkuuksia, markkinoita, niin ei mun mielestä ole olemassa, eikä se kuvaa ole yhtään muuttunut. Kyllä. Kiitos Vesa informatiivisista vastauksista ja oikein paljon tsemppiä ja menestystä teidän loppuvuoden matkalle. No niin, kiitos paljon.